kaukana olla, kato. Paina selekti. Siten niinku... Paina selekti. Ei! No. Sinne. Täältä me tuli äskenkin ja kuoli. Ehkä. Tuolta ikkunasta me tarvittiin viimeksi. Ai tapetti. Kuule. Ei! Minä säin. Kille. Oi. Tää. Nyt alas valoja. Vetoajo. Eikö siis? Äsken me tulin täältä, me pääsin hengestä, kun me tuolla ylhäällä. Joten missä ne on? Tsekka kartasta. Ei siellä näy. Sori. Tuolla näkyy jotain punaista, mikä se punainen on? No se on just vastustaja. Kauan. No. Let's attack! 7%. No. Ja... Kuulotin varas tähän touhuun. En saanut tallennettua. Taltioituu. Attack! Me on joheta. Siis minä voitan siihen hävistä äsken. Saa. Nopa. Kun mä olin äsken niin hyvä, niin pistettiin niinku huonompien joukkueeseen. Tiedätkö? Ei kun siis ei ollut mitään järkeä. Ei niin. Kun mä olin niin huono äsken, niin pistettiin hyviä joukkueeseen. Nyt. Nyt hävistä silti. Ei, kun tähän peliin. Tajuutko, mä olin äsken huono. Niin sit me laitettiin hyviä joukkueeseen. You're gonna die, bitch. You're gonna die. Paina sitä selektiä nyt kerran. Katsotaan. Enkä. Katsotaan. You get a second chance when you're down. Yeah. Ois tuolla Lars on kämäis. Tappanut koko ajan. Nyt mennään Suotsista. Onks täydet 7500? Eli 75 tappaa. Eikö siellä loppunut äsken? Oikein. Mikä se on Larsi ongelma? Mä kyllä hakkaas. Mä en tiedä yhtään mistä tuota päivää. Tää video menee muuten YouTubeen. Ei muuten mee. Sinne meni kodi. Mikä on? Ai. Sitten Savonlinnan Luke Skywalkerkin menee YouTubeen. Sensuroi sen naama. Ai en näe. Ai jalat muuta. Ei ne kyllä murtunut. No kuulukaa. No niin. Äijä hahpol. Juoksee. Leppuuta vähän. Maitaapa pitää saada. Tulee musta. Noniin, missä päin? Noniin, sieltä. Tuota niin kuolee. Ja kranu. Noin missä sä et. Kato. Niin sisälle. Siellä se on. Hyvä Sakke. Sait assistit. Niin me huomasin. Sinne on kyllä hyvä. Me jyräännetään. Missä Lars? I'm coming to get you, Lars. I'm coming. Siellä oli sivusta. Vastusta. Vihollinen siis. Siis. Yleensä saat tossa. Oi. Mitä? Siellä. Se tuli siellä läästä, ei mitään rotia.
Jätkä ampuu jo kuollut. Mulla on yksi tappaminen. Huono. Nyt on aika huono. En tiedä missä taistella. Täällä näin. Ihan oikeesti. Mä aika avoimena. Onks tuolla vihulla? On. Hyvä. Ai en osu. Ei mennyt 30 panosta. Noin. Mitä sä teet? Assisted suicide. Heitit sä granaati? Ei. Tai siis itse heitin. Niin. Älyt. Mä en just kattonut. Juu. Se on vähän pihalla. Sulla on nyt paras triikki sun kodin historiassa. Niin kuin en oo ikinä... Vasemmalla on jätkä. Juu, mietin kun tajusit, että tulinkin tänne nyt. Lars! Kuin 96. Niin. Myös tää 91. Juu. Olen liian komea näihin otoksiin. Siellä on... Nonni. Ne on kyllä huono. Te puheessa on näin huono. Niitä johaatte. Positiivista. Te on näin huono. It's attack. Tuolla on punaisia hyvin. Ai se takaisin. Niin pelaajan piti pysyä tuntemattomana. No, sen suroidaan naama. Leikataan se pois. Laitetaan Tommin naama siihen. Siinä se on. Joo, niin näin. No osu. Täällä alhaallakin. No joo, kiitos kun sanoit noin aikaisessa vaiheessa. Ole hyvä. No niin. Tsekataan heistä. Taisi olla 10 ja 10 kuolema 1 tappaa. Kohta katsotaan. Mitä huono. Niin huono, ne kuulee surkea. No, kyllä minä vedän sitä pois. Tuomiko oli äsken? Tarvittiin vielä 7 tappoa. Juu. No, siellä on aika paljon. Heitä naattia sinne. Siinä se tulee kohta kulman takaa. Mene. Juokse. Mene. Ei se tule. No siinä se on nyt. Juu, Tappaa. kiitos. Nyt. Sä oot hengissä. Kiitos. Niin se mennään. No on siellä. Käänny. Kohta selästä ampuu. Siellä on vähän siellä toisessa suunnassa myös. Where are you, asshole? Kohta vaan napahtaa kuulakalla. Oho, comeback. Noin. Nyt, ai. Älä jässi. Ei! Kämäne. Voitto. Niin tuli. Tosi kun siihen jätkä. Älä nyt. Pois!